saanut unta kotiinkin häiritettä. Tiedätkö, on semmosia pleissä nytkin. No, pitikö tonne ilkeetä, mutta ei semmoinen mitään. Minä tiittisin, että on kellu mais. Kato tuo. 150. Koska ei oo mitään menettyä ikinä. Paitsi akku. Akku on menetty, sitten on, että saa lisää. Näitä akkuja saa lisää. Mä voin tehdä loputtomasti akkuja, että ei mitään. Että kummasta ei voi tehdä. Sitten kyläläiset lisää. Ei täällä. Mhm. Niin se antaa leipää tilleen, niin tekee lapsia. Mistä olette vahingossa? No kyllä. Minun mielestä kyläläiset on miespuoliset, mutta jossain. Tästäpäkin saa naispuolisetkin kyläläiset. On, jos se voi olla pelkästään naisia, jos käyttä miehiä, mutta yleensä on miehiä. Kyläläiset. Ennen vanha. On jossain niitä semmosia, sitä on mieskettä nais. Yleis. Jossain tästä rupakis. Tää on normipeli. Sitten kyläläis ja pauna joskus, niin mun pitää kentää kauan. Mikä on niin tärkeintä? Siis on kaupunki, että mahtuu. Sukkaita mahtuu helvetistä. Teen paljon minun kaupungin mahtuu. No monta miljoonaa. Jos lasketaan siis. Ai niin, valo kanssa. Se on jo pois, jos se olisi. Näistäkin voisi tehdä kyllä soistui toisaalta. Tikkuja mä saan tehtyä niin paljon, että uhu. Koska tää on sitten tää soittu. No, sehän tikkui välissä. No. Ei oo. Mistä? Noin. Noin. Niin tää on hauska. Tääkin voi valita. Valasta teitä, mä viippaan nyt tänne sit. Kuulma soju voi, että jossainkin on vähän. Ei haittu. Tää on kiva. Nyt tää taas toimii paremmin, kun sillä se vähän lakas. Jostain syystä lakaa sen tien mieltä vaan. Alkaa selviä sitä peliä. Sitten tää olisi kiniit kaikki. Ja ossetut testerpatit kaikki. En tiedä mikä koneelle tuli tai jotain. Häiritä tuli. Kaikki lakas. En tiedä miksi. Koska ei mulla ikinä ole käynyt sillä, että pelistä vie kaikki. No. Kyllä koivun tai miettiä sen sais. Jos mä sais koivun tai tämmöstä tai päin tänne näin, niin mulla on ylimääräis.
myös sen takia, että sen takia pitää olla ylimääräisiä, että saa puut. Niin, ja se on ihan hyvä, että on. On sitä tuonkin pienen kaivoksen, tuon kasan päälle. Vaan. Ison kaivoksen. Enkä tässä mitään puuri. Sitä enkä tässä mitään semmoista juttu. Niin siellä ollaan. Meidän on tullut tänne hevon. Ja on hyvä, että ne eläimiä paunaa, niin täällä voi metästä kiinni. Tulee metästysmaita. Tulee viljelysalueita. Kyläläisikin voi tulla. Paras tapaksi saa kyläläisiä ja kaikkea tämmösiä näin. On hyvä. Ja toisaalta... Toisaalta... Kyläläiset on hyviä, että tänne tulee kyläläisiä. Niin. Mitäs? Kuka se raapii? Ai! Mä oon terävä kyllä, että elää raavi minun ihoa rikki. Kuulo sen. Sulla on niin terävä kyllä, että sulla ei kuta iho ennen jäljellä. Ja eikö se ei kannata raavi se voi kyllä oikeesti tulee tulos. Pyrki raavi. No mitä? Koiras. Ei koira oo paha. Sä et oo paha koira. Hyvä koira. Ei jää ystävä. Meidän ystävä. Tää koira on semmonen hauska, että se kun sä raapit, niin ei oo enää hauska. Joo, rummalla. Itse on missä sun iho. En tiedä. Mene. Ei. Okei, mene. Nonnii, sinun takia tikuu alas. Uudei, sinä häiritty. Menehän nukkumaan. Sulla on vielä kuule nukkumaan minun aika mulla ei ole. Kello on 7. Kello on 7. Kello on 7. Aha, sorra. Hyvä, että kun sorraakin tulee, niin saa näitä. Kaikki pois. Eli kato pohja tämmösen jutun, että pystyy kävellä tässä. Ja kivempi on, että yksi vuori on tämmönen kokoon. Se näyttää vähän aiemmalta tämä mappi. Muutenhan se ei näytä aiemmalta, se ei ole yhtään vuori. Vuotta tai saa tai ihan mitä on. Tuo on multatalo, mutta sitten miten puutalo, jos se olisi. Hetki. Voi laittaa aina reunoihin. No tuohon. Kannattaa valaa sitä, koska tänne mobiit tulee, niin sitten pääsi. No nyt ei mobiit päällä, mutta sitten jäskyt kun mobiit on päällä, niin ne tekee pahaa tämä geni sen takia. Näin. Jos tää on valaa kunnolla, niin mobiit ei tuu riemaa ja sitten on helpompaa ja sitten on kivempää täällä rio. Kyllä ne movit voi tulla tänne pimeisiin alueisiin, mutta ei sinua haittaa. Mä oon jotain kyytiä niissä. Kyllä mä voin meillekin tehdä oma alue. Siis ne voi elää rauhassa, missä on pimeitä ja... Sitten ne on muurattu sille, että ne ei pääse kyläläistäkin. Joskus. Tähän kauemmaks mobiin paru.
kyllä semmonen mobiialusta. Voi ponta helvetisti mobiili. Tähän mobiili omat linna. Linna sydy. Niin ja jalla. Kalliiksi ei tule, se vähän kalliiksi. Minä olen tein kalliiksi. Se mobiili oikein. Mutta se kalliiksi. Uusi korkea aina. Oletko tätä miten paljon me tehdään? Tämä on ollut. Sulta sitten vapaus. Ottakaa kaikki yksi soitto pois. Vaikka se vaikka tuomot. Huomasi, että saa pois. Tähän me on kaivokin meidän. Uusi korkea kaivo ja multa sen päin. Tännehän mahtuu aika paljon rakentaa. Tää kun saari levitti koko ajan. Mitä tuo puu pitäis katsoa? Näkyi. Näkyi jo pitää katsoa. Se on liian korkea. Se vähän liian korkea. Tää puuhan peristö. Tää puu jo peristö toi vittu. Periset puukas. Voi jumalauta. Tämä tuli omeen. Omeen tarvitetaan jo. Siksi omeen ei tarvita. Siksi, että... Näin. Tää pitää katsoa pois. No muu. No niin, ja sitten... Multa hittas. Paljon. Kuule, aika monta. Kilo on multa. Monta kilo on multa, mutta taisin multa. Tuhat. Ja reilu tuhat täkki. Tulla tekee 1000 kiloa mun. Ok. Mitä sinä olet? Mitä sä sillä ruppat? Joo. Pää meni. Pääkkä mä olet. Wow. Mitä sitä nurkkoa tulee kanssaan? Omainen pitää kerätä sinne Endergonin asti. Kuitenkin jossain vaiheessa tarvitsee lisää multa. No niin, tuo pois. Täällä tätä multa näin. Tää pitää kata kokoon. Mulla ei pois. Tää puu olisi pystynyt polttamaan, mutta ei kannata polttaa. Esimerkiksi normaalisti saa puuta paljon enemmän. Ihme puu kasvanut. No. Tähän kaivokin tähän mappiin ja kaikki tämmöstä. Tähän mappi tulee laajentumaan koko ajan. Ja... Kustannukset tulee nousemaan aika paljon. Paljon kustannuksia tulee nousemaan. Tähän peliin.
me tarvitaan tähän mappiin. Kustannukset tulee nousemaan aika paljon. Yleensä olisi. Nyt tulee erilaisia kauppoja, vaikka tämmöistä näin. Kukkakauppoja, ruokakauppoja, kultakauppoja. Tätä yksi iso kauppa. Se löytyy kaikki. Löytyy kaikki. Niin, hyvin. Toiset olisi hyvä. Vai olisiko? Ois. No ehdottomasti. Se voi löytyy villa ja sänkyjä. Eli veris. Niin se että erilaisia. Niin kyllä se olisi. On se hyvä idea. On. Unille juttu. No miten sä aina keksitte suunniteltu juttu? Se on suunniteltu juttu jo. Minä sanon, että se on suunniteltu juttu. Minä suunnittelen sen tosta etukäteen. Hehe. Mä oon Nero. En nyt 1000 tuntia pelannut vielä minä, mutta on minä ainakin se 401 tuntia pelaa. On sekin paljon. Kyllä tässä joskus tulee 1000 tuntia täytä. 1000 tuntia. Vaan siellä tunti. Se on 1000 tuntia, niin sitten pelaa aika pitkä. Tuhansia tunteja menee, niin menee kolmalla vuotta. Jos joka päivä pelaa minne, niin ei mene. Menee ehkä muutama kurja, mutta... No, ai, ettei niis. No menee muutama päivä. Jos lasketaan, että joka päivä pelat minne, niin... Ei 1000 tuntia, joka päivä 24 tuntia pelat minne, niin... 1000 tuntia tuli aika nopeasti täältä. Kyllä. 400 tuntia. 401 tuntia. On se paljon. Eli puolet. Puolet. Niin, puolet. Koska jos lasketaan sille, että... Kun mä sain tämän minne, niin tää sain ilmoitteeksi periaatteessa, koska mä oon ostanut aiemmin. Minne jo. Asti Java-versio, niin mä sain tämän Windows-kymmeneen ilmoitteeksi. Periaatteessa. Sain sen. No periaatteessa sain ilmoitteeksi, koska mä oon ostanut. Mä oon ostanut minen jo aiemmin. Jos mulla olisi ollut Windows 10, niin mä olisin voinut ostaa tämän suuren. Niin. Niin. No, jos pitää olla. Kyllä me saan nyt sen. Niin. Niin mitä? Mä oon pelannut minen jo. Melkein 400 tuntia. 401 tuntia. Se on pieni määrä. Puolet. Niistä. Se on puolet. Jos lasketaan, että 400 tuntia. Se on sitten 1 tunnin pelaa. Se on 1 tunti. No 400 tuntia pelaa. Mieti. 400 tuntia. Minä. Ei mikään pieni aika sekkä. Se on puolet 500. Se on oikeasti puolet 15. Ja mä tiiän sen verran hyvin, että se on puolet 15 asti. Minä en ole Eli 100 tuntiakin tulee hyviä. 400 tuntia tuli täyteen.
iso asia eli sattunut mitä se. Niin. Monet on pelannut tuhansin. Tuo Eetu, tämä Xbox on pelannut 1000 tuntia, minä en ole pelannut 400 tuntia. Vähän paljon vähemmän, mutta on siltikin älykkään rakente ja luoja. Niin. Musta ei tietysti kun... Eli... Niin. Eli 400 tuntia tulee täyteen. On tullut. Nehän esittää mun yli 400 tuntia miehiä. Puolet peliajasta 400 tuntia. Se. Joku sanoo, että 400 tuntia on vielä pieni. Tuntia. Ei ole. 400 tuntia on helvetisti isompi. No on se jollekin. No voi jollekin 400 olla pieni. Mulle se ei ole enää pieni. Se on mulle aika iso tuntimäärä. Tähän tää vaikka kaivu. Että kiva on hyvän mielen komedia kulttuurien kohtaamisesta. Uusi kausi nyt vain Elisa Lihteessä. Elisa Vistari kautta Jette Kiva. Noin. Näin. Tää on kuuskorke. Kuuskorke siinä on. Kukaan ei mene tähän näin elämistä. Ei. Me ajettiin silleen ja sitten nipaankin. Hienosta kivestä, niin ei kukaan mene. Ja sitten se käyvä estää, että minä pääsen paperista sinne, että kukaan muu ei pääse. Kylällä ne menee sinne, zombin kanssa menee sinne. Se on mikä semmonen. Tää lääni on rakennuksia. Pitää mennä yksi kaivokin olla. Ain tulee. Kiviäkin. Muutettakin. Tämmönen. Kiitos. Laittaa silleen, että tuolla laittaa tälleen. Näin. Tuosta aukeaa. Noin. Sitten. Tää
saa tää aitelle, koska ei päässyt vähemmän oistusta alas. Muka. Näin. Koitan sitä pohjasta täyttöön. Sori, kun mä ajat nyt se kyllä. Ja minun rakennamassa on nämä korjaus. Tää vähän enemmän aikaa. Miten niin pitää sitä aittaa tehdä? Koska se, että mun noin. Niin saa niitä juttuja laittua. Tähän kompressoreen nyt ei ottu. Läpi. Muutut. Noin, ja sitten katsotaan. Kyllä tullut. Kaiva aloittaa täyttää pohjelta ylös. Sitten se on helpompaa. Mä en vielä pysty nukkua. Aurinko ei laskenut vielä. Terve. Että se sille ruvetaan kojan ylöspäin nostaa sitä vettä, niin se on silloin parempi. Sitten meillä on oma kaivokin. Kas mitä siellä yhdessäkin mapissa on. Päästään ylemmäksi ylemmäksi. Noin. Sitä nopeammin saa vettä, niin sitä elämä. Sitä ei voi sitten tippua lastas. Niin. Se on hyvä asia, että me ottaa laajennut sitä omaa aluetta. Kulkureittejäkin ja kaikkea tämmöstä näin. Sä nyt tullut välillä kylällä. Että tulee kyläläis. Sitten noin jotkut vuoret lähtee pois, mutta ei kaikki vuoria poisteta. Suurin osa vuorista poistetaan senkin takia. Anaru. Ylimäärä naru. Ei tarvitse tehdä naru. Tai kyllä sä voit tehdäkin naru, mutta se kato riippuu, se katki. Se naru katki. Se naru katki, niin siihen. Taloja ruvetaan rakentamaan, niin kyläläiset menee sinne ja sitten pelto-alueet tehdään isompia. Niin kyläläiset viihtyy siellä. Sitten ne lisääntyy ja saa jotain aikaista. Mitä kyläläiset muuja ottaa joskus. Siellä kun sä oot saanut kaikki aktiomentit, sillä ei ole mitään hätää, että sä voit ottaa vaikka kyläläiset muuja tuosta noin, mutta tässä on selviytyspeli. Tässä ei käytä yhtään luova. Tässä käytetään näitä. Säädön muutoksi. Tuota ei käytä. Niin, tuota ei käytä. Sen takia, koska se pilaa sitten tuon peli. Ja. Mutta atsiamentit ei saa joskus. Atsiamentit saa joskus ihan täyteen kaikki. Ajallaan. Tiedot ollaan saatu.
niitä tilipöytä, mutta aina tulee lisää niitä optionointeja. Tänään päivänä mulla on vielä ennen... Pirke. Epäonnissa. Saakeli säkkö. Mitä helppoa. No niin, nyt. Täällä voi sukea edelleen ja sitten aina tälleen näkellä voi pestä. Noin. Sitten vaan ei tarkennu. Täällä, niin. Ja katso. Noin. Sama. Oho, ups. Kirves tehdään näin. Voi helvetti, sä teet uuden. Sori. Kyllä mun kaikki. Voi putu voi. Ei. Vaan näin. Näin. Tuo nippilä on kaikki. Ai. Noin. Sitten näin. Bruno. Mm-hmm.
näyttää hyvä, kun saa. Neljät hakkut, kun voi maistua. Nappaisti tulee yö. Näissä vaikka se oikein. Voiko tehdä sille ja nyt? Hiljaa, Bruno. On niin, päästi väätelö. Et soraakin löydy. Se alkuperäinen mutta.
ja kuuma. Thank you.
Bruno. Kohta lähetä. Bruno hiljaa. Tule tänne. Bruno, tänne. Ei hauku, kohta lähetä. Okay.
Bicycle.